Ilman selkeää epäonnistumista Suomi saa huomenna arvokisojen ensimmäisen jäätanssimitalin. Johdossa jatkaa venäläispari Uusova-Zuuli. Petri ovat tässä lähdössä vapautuneen näköisinä. Koko Suomi ympäri maailmaa, sadat miljoonat seuraavat heitä. Ja nyt suomalaiset, nostakaa peukut pystyyn. Taitoluistelumitali, isä ja äiti, Kari paukuttaa siellä käsiä. Tuo mitali Suomeen, pronssia vähintään, mutta ensin on luisteltava, kaiken on onnistuttava. Onnea matkaan 27-vuotias Susanna ja 26-vuotias Petri. Saan Sibeliuksen Vals Trist. Kuunnelkaa, kuunnelkaa. Jorma Uotinen on täällä myös iloissaan, riemuissaan. Martin Skotnitski myös. Tuula Önberg, joukkueemme johtajana siinä. Sanoisin, se on tehty.
Se on tehty. Kyllä mitalin täytyy tulla. Koko yleisö elää täällä näiden kahden luistelijan mukana. 30 vuotta olen itse tällaista lähtenyt hakemaan. Martin Skotnitski vielä siinä. Mutta pisteet on näytettävä ennen. Ensin. Sitten vasta nuolaistaan. Mari Lundmark on täällä myös. He kaikki jännittävät. Tippa tässä on silmässä. Ei voi mitään, tuli sitten mikä sija hyvänsä. Riittää. Riittää. Riittää tässä vaiheessa. Ja sitten esittämisestä olevat pisteet 5-8 Puolasta. 5-8 Puolasta. Mitali on Suomen. Mitali on Suomen. Ja tässä ovat sijaluvut. Sveitsi 3, Italia 2, Ukraina 2, Saksa 2, Ranska ryökäle 4, Puola 2, Unkari 3, Iso-Britannia 2, Itävalta 2 toisella tilalla. Tässä näin ja kokonaistilanteessa ja yksi luistelija jäljellä. Kyllä, mitali tulee Suomeen 60 vuoden jälkeen. Sen tekivät Susanna Rahkamo ja Petri Kokko. Ottihan koville täällä selostamossakin. Kansa tietää tämän tilanteen mitä ilmeisemmin. Me toivomme, että saamme nämä luistelijat kohta tänne ennen palkintojen mitalien jakoa tänne selostamoon. Ja ehdimme tehdä muutamia kysymyksiä, mutta on aivan selvää, että kamera seuraa illan aikana Rahkamo Kokkoa. Ja tietysti urheiluruutukin on silloin paikalla. Mutta meidän on kuitenkin muistettava, tervetuloa Susanna. Siinä tulee Susanna, Jorma Vuotinen halaa häntä tietysti niin kuin pitääkin. Yhteinen työ on tuottanut hienon hedelmän tuloksen. Se on tuottanut mitalin Suomeen, mutta Euroopan mestaruus menee Maija Uusova Aleksander Zulinille. Siitä hän ei päästä mihinkään, 5-9 jopa teknisyydestä. Ja kaikki asettavat heidät ensimmäiselle sijalle. He olivat kakkosia MM-kisoissa, olympiakisoissa kolmantena ja ovat nyt Euroopan mestareita. Venäläisten kova taso siis jatkuu. Mutta pronssimitali on tullut Suomeen. Uusova Zulin Euroopan mestarina, Gritsuk Blatov Venäjä on hopealla, mutta Susanna Rahkamo ja Petri Kokko siis kolmantena. Ja kun tässä vedetään, kyllä, ja sanoppa joku, sanoppa yleisvaikutelma vielä, ja sitten aloitamme tämän haastattelun. Kyllä tämä oli puhdasta tanssia, siinä on niin vahva klassinen pohja, että sille on varaa rakentaa tämmöistä modernimpaakin. He ovat hankkineet uusia ajatuksia ollessaan Little Cityssä USA:ssa. Vuosi vielä heidän kohdallaan eteenpäin ja kaiketi Lillehammerin olympialaisten jälkeen hekin lopettavat. Olo, kun musiikki päättyi. Upea. Se oli kerta kaikkiaan upea. Tämä yleisö kanssa niin räjähti niin hienosti, että se oli todella upea. Ja Petri? No, tämä on just sitä, mitä varten me tehdään duunia, ja silloin, jos se yleisö vielä sitä nauttii noin niin kuin tänään, niin mikä se mahtavampaa. Tässä oli kolme osaa tässä kilpailussa. Mikä oli helpointa, mikä vaikeinta? No jollain lailla mulla oli eilen vähän vaikea päivä, mutta tosin se oli sitten ihan itse kilpailussa, se alkoi olla jo ihan hyvä. Että yleensä kanssa ensimmäinen pakollinen on se, joka jännittää, koska ei tiedä yhtään vielä, mitä tapahtuu. Mutta se kaikki meni kuitenkin hyvin, että voi sanoa, että oli aika nappikisat.
Mitä mieltä on Petri? No, kun sanoit, tänään musta oli yllättävän helppoa. Se oli alusta saakka, se homma oli hanskassa. Tuolla jumpattiin ja niin pois. Totta kai siinä oli pientä jännitystä, niin kuin pitääkin olla, mutta se oli kyllä koko ajan, että se on nyt tossa. Nyt vaan mennään nauttimaan. Mennäänpäs katsomaan nyt teidän esitystä ja saatte itse vielä vähän sanoa, kun se lähtee tuosta liikkeelle, minkälainen tuo alku on ja kuinka ratkaiseva on, kun nuo ensimmäiset iskut musiikissa tulevat. Kyllä ne on. Siitä tietoa lähtee se fiilis, mikä siihen koko hommaan lähtee. Ja tietenkään jos menee huonosti, niin ei se vielä tee siitä ohjelmasta huonoa, mutta varsinkin kun menee näin hyvin kuin tänään, niin se tietää sitä, että siinä vaiheessa niin se antaa lisää itseluottamusta, se lähtee. Hyvä. Tämä tässä vaiheessa riittää. Kuten sanoin, teillä on kiire mitalien saantiin, mutta urheiluruutu seuraa teitä tiukasti. Silloin olette uudelleen mukana. Vielä kerran sydämelliset onnittelut. Tätä tilannetta minäkin olen jahdannut 30 vuotta. Ja nyt mitaleja hakemaan. Kiitos. Kiitos. Susanna Rahkamo ja Petri Kokko toivat Suomeen ensimmäisen taitoluistelun arvokisamitalin lähes 60 vuoteen. Susanna Rahkamo ja Petri Kokko toivat jäätanssissa mitalin Suomeen. Susanna Rahkamo ja Petri Kokko ovat voittaneet ensimmäisinä suomalaisina kautta aikojen mitalin jäätanssissa. EM-pronssimitali varmistui illansuussa vapaatanssissa. Yksi Susannan ja Petrin tavoitteista täyttyi, kun he tänään nousivat jäätanssin palkintopallille täpötäydessä Helsingin hallissa. Vielä keskiviikkona kaksikko harjoitteli kuten tuhansia kertoja aikaisemmin. Jäätanssin luonteeseen kuuluu, että tuomarit arvioivat pareja jo harjoituksissa. Samaan harjoitusryhmään arvottiin italialaiset Calegari Camerlengo. Se on meille hirveän edullista, koska hehän ovat pari, joka oli viime vuoden kisoissa juuri ennen meitä. Ja he ovat myös pari, jotka meidän pitäisi ensimmäisenä tässä lyödä. Tämä on meidän välietappimatkaa Lillehammeri ja tämä on hirveän mukava luistella kotiyleisössä. Se on meille hirveän suuri etu myöskin se, että meillä on yleisö, joka tällä tavalla hurraa meitä jo harjoituksissa. Totuuden hetki koitti torstaina. Jäätanssin ensimmäinen osuus, pakolliset tanssit, muokkaa usein kärkiparien lopullisen järjestyksen. Kilian ja Jenkki polka kulkivat Petriltä ja Susannalta kuin hurmiossa. Tämän huomasivat myös tuomarit, sijoituspakollisten jälkeen toivottu kolmas. No täällä Helsingin jäähallissa jatkuu taitoluistelu Euroopan mestaruuskilpailut jäätanssin pakollisilla tansseilla. Miten sun mielestä vaikutti näin toimittajan silmissä tämä Rahkamo kokoon pakollinen? No maallikkotoimittajan silmissä kyllä vaikutti erittäin hienolta. Näytti siltä, että te todella nautitte tuolla jäällä. Pitääkö se muuten paikkansa? No kyllä se pitää. Että me todella nautittiin kyllä tuosta esityksestä. Kyllä täytyy myöntää, kyllä oli siinä mielessä oli oikein mukava. Jolloin naiset ratkaisivat Euroopan mestaruutensa vapaa-ohjelmallaan. Kiitos ja näkemiin. Seuraavana päivänä kaksikko keskittyy rytmitanssiosuuteen molemmat omalla tavallaan. Thank you.
Tälläkin kertaa suomalaiset hurmasivat sekä yleisön että tuomarin. Rytmitanssin jälkeen kolmas sija vankistui. Palkinto vuosien työstä odotti vapaatanssin jälkeen, mutta harjoittelun rutiinit jatkuivat viime hetkeen. Vapaatanssin verryttelyssä aisti ensimmäisen kerran kaksikon ja valmentaja Martin Skotnitskin jännityksen. Aikana jännitys karisi, uhkajat pysyivät takana ja ensimmäistä kertaa taitoluistelun historiassa suomalaispari nousee jäätanssin palkintokorokkeelle. Euroopan mestaruuden voittaa Venäjän Alexander Zulin Maija Uusova. Tänään oli hillittömän helppo mennä ja tämä oli ihan nautintavaa luistella täällä. Ja kumpikin meistä rakastaa myös esiintymistä. Ja mikä se upeampaa kuin täyden salin edessä päästä esiintymään.